kun olet siirtynyt Windows 7:sta, kaikki ei ehkä olekaan niin tuttua kuin ennen. Ja usein haetaankin niitä ohjelmia. Windows 8 ja 10 ei ole sitä ohjelmistovalikkoa, mutta ohjelmat löytyy toisella tavalla. Menemme Windows-aloitussivulle. Ja tästä löydämme nuolen alaspäin. Ja täältä löytyvät nyt kaikki ohjelmat. Ja jos et heti löydä sitä, kirjoita hakukenttään esimerkiksi media. Ja tällä tavalla löydät tarvitsemiasi ohjelmia.